Tultiin äsken autolla ja yleensä aika vakio, että heitän Olli himaan noittamien hengaasten jälkeen. Ja auto on semmoinen paikka, missä lähtee meillä aika hyvin puunitan liikenteeseen. Ja tultiin tähän Ollille vielä sohvalle, kello on aika paljon, ei mitään sanoa paljon se on. Niin tuli niin hyviä aiheita, niin pakko tulla pistää kamera päälle ja tulla puimaan. Elikkä oli hyvin sanottu, olen samaa mieltä. Aina puidaan autossa, kaikki hyviä juttuja, tuo parikymmentä minuuttia, mitä tänne ajaa. Niin. Voisit ottaa tuon kameran, jos autoakin niin, mukaan. Niin, jos niin jälkiviisaan. Ja jaetaan muillekin näitä juttuja. Todellakin. Niistä tulee hyötyä. Nimenomaan, jollekin voi olla hyötyä, se on siis kaikista tärkeintä. Kyllä vieläkin jännittää siis. Niin, ehkä se on tilanne, kun se on täysin tuntemattomien kanssa. Ja tulee tää siis vakio, siis piinaava tilanne, että kaikki pitää nousta ylös ja kertoa itsestä. Niin. Eihän semmoisen tottuuksia. Niin ja se, että... Ihan se, jos sä oot jossain ringissä, missä oot, lasketaan numero, niin jännittää aina, että se oma kohdalla 50. No. Mutta sitten olisi jotain tilaa, missä ei jännitä ollenkaan. Siis niinku, itse siis tekee semmoista ammattia. Niin, no sun ammattit pitää olla esillä koko ajan. Siinä esillä, niin ei se nyt jännitä millään tasolla. Mutta sitten ihan pieni tuut saattaa niinku, en mä tiedä. Mutta se on jotenkin hauska. Itsellähän oli joskus nuoruudessa semmosia, niinku, jollain varmaan tulee niinku voi verrata jännityksiä, mutta vähän niinku kammoja, että sulla on tullut jossain tilanteessa vaikka huono olo tai jotain tämmöistä, niin se jää niinku päälle. Mun tuli joskus leffassa esimerkiksi huono olo ja mä en pystynyt pari vuoteen käymään leffassa. Pari vuoteen? Niin, pari kolme vuoteen mä en käynyt leffassa, kun mä pelotti mennä sinne, kun mä pelkäsin, että se sama tilanne toista. Niin, no ehkä hyvällä tavalla jännittänyt. Niin ja sit varmaan, niin siis jännittäminenhan siis oikeesti, sehän on siisti fiilis omalla niin. Tavalla. Niin, ja se siis semmoinen terve jännittäminen. Niin, ja sä menet ekaa kertaa jonkun mimikaan DT:llä, sua jännittää, sä oot silleen niin kuin niin täpinöissä, jes. Mut onhan toi siis toi nykyinen deittikulttuuri, niin muuttunut meidän sen jännittämisen ihan... Hep, tultiin äsken autolla, ja yleensä aika vakio, että heitän Olli himaan noittamien hengaasten jälkeen. Ja jotenkin auto on semmoinen paikka, missä lähtee meillä aika hyvin puunitan liikenteen. Tultiin tähän Ollille vielä sohvalle, kello on aika paljon, ei mitään sanoa paljon se on. Niin tuli niin hyviä aiheita, niin pakko tulla pistää kamera päälle ja tulla puimaan. Elikkä oli hyvin sanottu, olen samaa mieltä, että aina puidaan autossa kaikki hyviä juttuja, tuo parikymmentä minuuttia, mitä tänne ajaa. Voisit ottaa tuon kameran, jos autoakin. Niin, ja sitten jos on niin jälkiviisaan. Ja jaetaan muillekin näitä juttuja. Todellakin. Niistä tulee hyötyä. Nimenomaan, jollekin voi olla hyötyä, se on siis kaikista tärkeintä. Kyllä vieläkin jännittää siis. Niin, ehkä se on tilanne, kun se on täysin tuntemattomien kanssa ja tulee tämä siis vakio, siis piinaava tilanne, että kaikki pitää nousta ylös ja kertoa itsestä. Niin. Eihän semmoisen tottuuksia. Niin ja se, että ihan se, jos sä oot jossain ringissä, missä oot, lasketaan numero, niin jännittää aina, että se oma kohdalla 50. No. Mutta sitten olisi jotain tilaa, missä ei jännitä ollenkaan. Siis niinku, itse siis tekee semmoista ammattia. Niin, no sun ammattit pitää olla esillä koko ajan. Siinä esillä, niin ei se nyt jännitä millään tasolla. Mutta sitten ihan pieni tuut saattaa niinku, en mä tiedä. Mut se on jotenkin hauska. Itsellähän oli joskus nuoruudessa semmosia, niinku, jollain varmaan tulee niinku, voi verrata jännityksiä, mutta vähän niinku kammoja. Et sulla on tullut jossain tilanteessa vaikka huono olo tai jotain tämmöistä, niin se jää niinku päälle. Mulla tuli joskus leffassa esimerkiksi huono olo ja mä en pystynyt pari vuoteen käymään leffassa. Pari vuoteen? Hep, tultiin äsken autolla ja yleensä aika vakio, että heitän Olli himaan noittamien hengaasten jälkeen. Ja auto on semmoinen paikka, missä lähtee meillä aika hyvin puunitan liikenteeseen. Ja tultiin tähän Ollille vielä sohvalle, kello on aika paljon, ei mitään sanoa paljon se on. Niin tuli niin hyviä aiheita, niin pakko tulla pistää kamera päälle ja tulla puimaan. Oli hyvin sanottu, olen samaa mieltä, että aina puidaan autossa kaikki hyviä juttuja, tuo parikymmentä minuuttia, mitä tänne ajaa. Voisit ottaa tuon kameran, jos autoakin. Niin, ja sitten jos on jälkiviisaan. Ja jaetaan muillekin näitä juttuja. Todellakin. Niistä tulee hyötyä. Nimenomaan, jollekin voi olla hyötyä, se on siis kaikista tärkeintä. Kyllä vieläkin jännittää siis. Niin, ehkä se on tilanne, kun se on täysin tuntemattomien kanssa. Ja tulee tämä siis vakio, siis piinaava tilanne, että kaikki pitää nousta ylös ja kertoa itsestä. Niin. Eihän semmoisen tottuuksia. Niin ja se, että ihan se, jos sä oot jossain ringissä, missä oot, lasketaan numero, niin jännittää aina, että se oma kohdalla 50. No. Mutta sitten olisi jotain tilaa, missä ei jännitä ollenkaan. Siis niinku, itse siis tekee semmoista ammattia. Niin, no sun ammattit.